No niin, se on Rampe täällä moro, ja nyt olisi tarjolla taas uutta tutoriaalia. Tällä kertaa puhutaan kilpailullisen Pokemonin näistä yleisimmistä itemeistä. Eli siis suomeksi sanottuna tavaroista tai kamoista tai miten se nyt ikinä tahtoo lausua, mut mennään heti asiaan, näitä on aika monta. No, tietenkin mun kaikki yleisimmät. Otetaan ensimmäinen itemi. Täällä on Choice Band. Ja tän homman nimi on siis, että jos oletetaan nyt, tai ei oleteta vaikka mitään, vaan mä ehkä niinku selitän tän ensimmäiseen. Tää nostaa käyttäjän ätäkkiä 50%, mutta sä saat käyttää vain yhtä iskua. Et siis sun Pokemonilla saa olla 4 iskua. Et silloin vaikka voi olla, niinku vaikka otetaan Heracrossi, sillä voi olla vaikka Close Combat, Megahorni. Hitto kun mä en edes tiedä sen kaikki iskui. Sovitaan, että sillä on vielä Night Slash ja vaikka Aerial Ace. Ja sitten niin vastustajalla sovitaan, että sillä on vaikka Steeliksi. Ja et sä käytät siihen Close Combatin, ja se kuolee siitä. Ja sit sä oot silleen, että fuck yes, että nyt on niinku hyvä meininki. Sit sen jälkeen vastustaja laittaa Ghost Pokemonin siihen. Ja no Close Combattihan ei teho siihen, ja sä haluat käyttää Night Slashia. No sä et voi, koska sulla on Choice Bandi. Elikkä siis se antaa sulle kovan boostin johkuun statsiin. Ja tässä tapauksessa Choice Band antaa attackiin, koska on 2 muutakin Choice kamaa, sen takia mä sanoin, että johkuun statsiin. Mutta ei saa vaihtaa iskua, ellei vaiha niinku Pokemonia pois ja sitten takaisin sisään. Sitten on Choice Specs, joka on sama juttu kuin Bandi, mutta se onkin special attackiin. Et jos sulla on vaikka Starmie, joka jyräyttää Hydra-pumpilla Magmortarin ykkösellä, sit sen jälkeen vastustaa jotakin Vaporeonin, joka hiilaa, jos sä ammut siihen Hydra-pumpilla, niin sun on pakko vaihtaa, kun sä joko käytät sen Hydra-pumpin uudestaan, tai sit sä vaihat, ja etten vastustajalla on niinku mahis tehdä jotain epäkivaa, että Vaporeoni vaikka rupeaa boostimaan omaa defenseä sillä aikaa, kun sä joudut vaihtamaan. Ja itse jälkeen on Choice Scarf, joka on mun niinku henkilökohtainen suosikki näistä Choice-itemeistä, joka nostaa siis speedia 50%, mutta ei saa vaihtaa iskua. Ja esimerkiksi mun tiimeistä tällä Primeapella on siis tämä, ja Roseraideilla on tää. Mä tykkään itse käyttää tätä niin yllätysmomenttina, tai oikeastaan se ei yllätä hirveästi, jos sitä käyttää sun tiimin ekalla Pokemonilla. Mut jos sen pistää niin kun jollekin sellaiselle, keltä sitä ei osaa odottaa, että vastustaa se, että hoho, onpas toi niin kun Rampen Pokemonin hidas. Sitten sen jälkeen se onkin Choice Scarf ja se onkin nopeampi ja tappaa sen yhdessä, niin kyllä mä suosittelen. Sitten sen jälkeen meillä on Life Orb, joka, niin, jos sä käytät jonkun iskun, ja se tekee damagea vastustajaan, niin se nostaa sitä damagea 30%. Että tää ei siis nosta sun omaa statsia, vaan tää nostaa sitä damagen määrää 30%. Ja sitten, mutta niinku miinuksena, että saatat ite 10% menetät HP:sta. että jos sulla on vaikka 300 HP:tä, ja sä teet iskun, ja se osuu vastustajaan, niin silloin sulta menee 30 HP:tä, joka on siis 10% 300. Ja, mut sitten sulta ei kulu HP:tä, jos vastustajalla on esimerkiksi substitute päällä. Koska silloin sä niin kun periaatteessa et tee damagea siihen Pokemoniin. Sieltä kyllä tuhoutuu todennäköisesti se substitute, koska sulla on niin paljon tehoja, mutta sä et menetä HP:tä, koska sä et niin kun sinänsä osunut siihen Pokemoniin. Että tätä tykätään käyttää hirveästi Pokemoneille, jotka käyttää attackia ja special attackia. Esimerkiksi, että silloin jos sulla on vaikka esimerkiksi Hydro-pumppi ja Close Combatti, no otetaan nyt vaikka esimerkiksi, niin sä et välttämättä halua pistää Choice Specia, koska silloin tää Close Combat ei saa sitä boostia. Tai sitten toinen hyvä esimerkki on nopeilla Pokemoneilla, koska silloin ne voi lyödä tosi monta kertaa ja kaikkea tosi kovaa ennen kuin ne kuolee. Sitten seuraavaksi tulee Expert Belt, joka nostaa, siis jos sä käytät iskun, joka on super-efektiivinen vastustajaan, niin se damage nousee 20%. Ja tää on niinku about samaa sarjaa tuon Life Orbin kanssa. Se antaa vähän vähemmän tehoja. Ja no siis Life Orbi antaa 30% extra damagea, niinku vaikkei se olisikaan superi. Mut sit tää Expert Beltti on silleen turvallinen, että sä et ite menetä HP:tä. Ja mä ite tykkään käyttää aika usein tätä.
Mut ei sit sen enempää. Seuraavaksi on Focus Sash, joka tuli vasta niinku nelosgenes mukaan ja on yksi niinku varmaan pelin kovimpia itemeitä. Elikkä jos sulla on täydet HP:t. Jos sovitaan, että sun Magmortarilla on täydet HP:t, it vastustajalla on vaikka Metagrossi, ja se käyttää Earthquakein, ja sun Magmortarinhan pitäisi tippua yhdestä alas, mutta koska sulla on Focus Sash ja täydet HP:t, niin Focus Sash aktivoituu siinä, kun sulla on 1 HP jäljellä, ja se pysäyttää sen HP:n kulumisen siihen yhteen. Elikkä siis, jos sä olisit kuolemassa yhdestä, niin Focus Sash estää sen ja jättää sulle 1 HP:tä jäljelle. Mutta se on niinku esimerkiksi joissakin turnauksissa voi olla, että noit saa käyttää vain yhtä, koska mun mielestä on aika, ja en oo kyllä ainoa, niin on aika nössöä käyttää tosi montaa noita. Et hyvän maun mukaan pitää ottaa noita, että älä todellakaan laita kaikille. Mä en usko, että sä saisit keneltäkään respektejä siinä. Ja sitten huono puoli tossa tietysti on se, että jos sulla on kerran tollanen selviytymisitemi, niin silloin sulla ei ole minkään sortin extra damagea sun iskuissa, koska sulla esimerkiksi on expert beltia tai life orbia. Ja sitten kun tosi paljon tykätään käyttää esimerkiksi spikeseja tai stealth rockeja, jotka tekee damagea sun Pokemoniin, kun sä laitat sen sisään, jolloin tuo Focus Sash niin kun periaatteessa menee rikki. Siis se on sillä sun Pokemonilla, mutta sen ei tee mitään, koska se on täysin HP:itä. Et kannattaa niinku käyttää järjellä. Sitten seuraavaksi on Wild Lens, josta mä tykkään itse kanssa tosi paljon. Se nostaa niin sun iskujen accuracyä, eli siis osumatarkkuutta 10%. Se siis ei oo silleen, että jos sulla on vaikka isku, jonka accuracy on 50%, niin se ei nosta sitä 60%, vaan se nostaa sen 55, eli se nostaa 10% siitä accuracysta, mikä sillä oli jo. Ja jos on 50 accuracyä, niin 50 10% on 5, jolloin se accuracy nousee 55. Ja jos sulla on esimerkiksi joku Rockslide, jonka accuracy on yli 90, ja et sä isket sille Wild Lensin, niin se osuu tosi todennäköisesti. Sitten sen jälkeen on samaa sarjaa Zoom Lens, joka nostaa 20%, mutta sun täytyy olla hitaampi kuin vastustaja. Et esimerkiksi mä käytin mun Soul Silverin läpipeluussa Lapraxilla, koska Lapras on hidas, ja itse mä laitoin sille Thunderin ja Hydropump ja Blizzardia tällaista näin, koska Lapras iskee myöhemmin kuin vastustaja, mutta sitten saa sen kovan 20% boostin siihen, joka on niinku tosi hyvä. Sitten sen jälkeen mennään meidän Marja-osastolle. Ensimmäisenä, näitä on siis tosi monta kaiken näköisiä, mutta mä kerron nämä yleisimmät. Lumberry, joka parantaa siis jäätymisen, nukahtamisen, myrkyttymisen tai halvaantumisen tai palamisen tai confusionin. Eli jos sanotaan täällä englanniksi, niin freeze, sleep, poison, paralysis ja burn ja confusion. Ne parantuu heti, jos sulle tulee sellainen. Että jos sun vastustaja on nopeampi sinua ja se laittaa sinut nukkumaan ja sä heräät heti ja itse voit vaan kostaa sille. Sitten on tietenkin käytössä myös, tai sä voit tietenkin laittaa, jos sä haluat vaan, että se Marja parantaa sinut, tai että se herättää sinut. Silloin pitää käyttää Chestoberryä, taisi olla sen nimi. Et jos niinku vaikka sun vastustaja pistää sinut poisoniin, niin se Chesto ei auta siihen, vaan se auttaa pelkästään tuohon nukkumiseen. No, kuitenkin, että Lumberry on semmonen yleishyvä, että se parantaa nuo kaikki epäkivat jutut. Mut tietenkin Berry on kertakäyttöinen, kun ei sä nyt sitä yriä sitä ulos, sitä Marjaa. No joo, mennään eteenpäin. Sitten on näitä Pinch-berryjä, sen niminen kategoria, ja meillä on yksi esimerkki siitä, Lietchi-berry, joka nostaa sun ätäkkiä +1 silloin, kun sun HP tippuu 25% sun maksimista, tai sitten alle. Ja se on kertakäyttöinen, ja tätä käytetään esimerkiksi siis jollain kestävillä, että sä tiedät, että se ei kuole yhdestä, tai sitten, että sä käytät sitä substitutea niin monta kertaa, kunnes sulle tulee se boosti, ja sitten sen jälkeen sä voit ruveta hyökkäilemään. Ja Lietchi-berry nosti siis ätäkkiä. Sitten sen jälkeen on vielä tällaisia damagea vähentäviä berryjä, ja meillä on esimerkiksi Yache-berry. Ja
jos tässä on nyt esimerkkinä, että mulla on vaikka altaria, ja siihen ammutaan superefektiivinen Ice-tyypin, eli jäätyypin isku, joka olisi niinku nelinkertaista damagea, joka tappaisi sen ihan varmasti yhdestä, niin Yacheberry aktivoituu siinä kohtaa, kun se Ice Beam osuu, ja se vähentää sen damagen puoleen, jolloin mulla on mahis selviytyä siitä. Elikkä tällaisia, näitä löytyy joka tyypille. Ja sitten viimeisimpänä, se oli itse asiassa täällä listassa ylempänä, mutta mä unohdin sanoa sen tuolta välistä, niin Leftovers, jota käytetään ehkä kaikkein eniten, joka parantaa siis 1/16 osan sun HP:sta joka vuoron lopussa. Et siis sun max HP:sta. Elikkä tää kannattaa iskeä melkein kaikille tankeille, eli siis Pokemonille, jotka on kestäviä. Et esimerkiksi voidaan vaikka Snorlaxi, tai Dusknoiri, tai Milotic, tai näitä. Et ne kestää paremmin siellä kentällä ja pitäisi pysyä hengissä, kun niitä pysyy ne HP:t korkeilla. Vaikka tuo parantaa nyt sillä aika vähän, mutta ne muutenkin on kestäviä, niin se vaan tuo sitä kestävyyttä entistä enemmän, kun ne vielä parantaa joka vuoron lopussa. Et sellainen setti oli itemeitä, ja mä pistän tämän videon myös Kamotoshiin, ja siellä on topikki näitä itemeitä varten, että jos teillä on jotain kysymistä, tai te haluatte lisää, että mä kerron itemeitä, niin voidaan käydä niitä läpi sit siellä foorumeiden puolella. Et tässä on nämä kaikki yleisimmät, että on niitä tietenkin tosi paljon vielä jäljellä. Et jos niinku tahotte vaan tietää, niin homma hoituu. Et, no niin, se oli sellainen itemi-tutoriaali. Toivottavasti opitte jotain uutta, jos ette, niin toivottavasti oli ainakin niinku kiva kuunnella. Jees, se on moro!